Katsotaan sitten, job start. Mitä sitten tarjolla on? Warships. Olisikohan se laivan upotuspeli? Kuulostaisi vähän siltä. Warships. Read me. Welcome to Warships, version 1.0, lokakuun 22. päivä 1991, eli varhaista tuotantoa tällä levyllä. We are extremely interested in your constructive comments and suggestions. Feedback from users, even negative feedback, helps us to improve our game products. Joo. Tag Software, Shepherd Lane, Seabrook, MD. Mikä on MD? No, joku Amerikan osavaltio kuitenkin. Ei tunnu mieleen, mutta ei tässä kerrota tästä itse pelistä mitään taaskaan. No, ei sitten mitään. Warships. Eikö tuolla erikseen warships.doc? Warships is a game I played with as a kid with pencil and paper. Two people get together, argue about the rules and attempt to sink each other's ships. Kyllä, eli laivan upotus. I always thought it would be interesting and fun to put together a computerized version, mainly because my friends and I could never agree on the rules. So in this version, the other player is the computer and you attempt to sink its ships while it attempts to sink yours. And it does not currently allow any arguing about the rules. Tuolla on selvästi jotkut traumat nyt noista tappeluista siitä, että miten säännöt meni. Warships has been played by our 5-year-old son and he loves it. Joka on nyt jo suunnilleen mun ikäinen. Koska sitä oli vuonna 91 tehty ja se oli 5-vuotias silloin. Enkäs mäkin olin jotain 5-vuotias siihen aikaan. We hope you will too. Our 2-year-old loves it also, but he does not seem to get the point of the game. Joo. No, eiköhän me osata pelata laivan upotusta ilman ohjeitakin. Eli warships.exe. Mä jopa muistan tämän. Mä oon pelannut tätä. Pelasin tosiaan silloin aikoinaan tätä. Sound on level advanced first player plays manual. Okei. Torpedovene. Näin siihen. Se toi ääni on kyllä aika ikävä. Sukellusvene. Hävittäjä. Battleshipi. Se on sitten semmonen taistelulaiva. No niin, menes nyt siihen ja mikä? Lentotukialus. Ääni oli liian paha. No niin, nyt me voidaan sitten pommittaa näitä juttuja ja pitäis. Hei kun hetkinen, toihan osui heti kohdalla, eli sieltä löytyy heti laiva. No niin. Me saadaan siitä joku iso laiva heti napattua, mutta se toisaalta osui meidän lentotukialukseen. Me ollaan molemmat osattu toistemme lentotukialukseen ja me saatiin vihollisen lentotukialus heti upotettua sieltä. Ja sieltä löytyi toinen laiva. Ja se oli vihollisen joku. You sunk my battleship.
Battleshipeja ja karriereita ei hirveästikään kyllä käytetty samaan aikaan, mutta no joo, mitäs se nyt meneekään. Toisessa maailmansodassa ehkä käytettiin kuitenkin. Ehkä tää sieltä tulee. Tää homma. Mä kyllä haluaisin, mulla on muitakin laivastoaiheisia pelejä. Niitä on ruvennut kertomaan jo niin paljon, että mä ajattelin, että ehkä mä teen laivastoaiheisen ohjelman sitten ensi vuonna, kun tässä nyt puhutaan tulevasta vuodesta, niin ensi vuoden suunnitelmiin voisi sisältyä tällainen laivastopelejä käsittelevä erikoisohjelma. Tämä menisi hyvin tietysti siihen pilottijaksoksi, mutta ei nyt enää kerkeä julistaa tätä uuden ohjelman aloittajaksi. Pienten veneiden löytäminen on kaikkein vaikeinta täältä tietenkin, täältä kentältä. Itse asiassa mä oon jo upottanut kaikki muut vissiin, paitsi ton pienimmän. Eli mun pitäisi tehdä tällaisia yhden. Yhden pisteen vaan tuollaisia tyhjiä kohtia, koska se voi piileskellä missä tahansa tuolla. No niin, löyty. Pitibot sank, you win! 5 huutomerkkiä. Jeps. Warships was written by Carol and Alan Grider. Eli Perhe on ilmeisesti sitten tehnyt tämän ja lapsillaan beta-testauttanut, eli todellinen perheyritys. Using Borland C++ versus 2.0 and uses EGA-VGA mode. A mouse is required. Juu, $15 tästäkin pitäisi maksaa, että rekisteröitäisi. In return you will receive the latest version of the game and possibly another game or two to try out. Ei luvata mitään, mutta ehkä saat pari muutakin peliä sitten. Jaahas, level advanced. Aha, täällä on vielä eksperttiversio. No niin, kova. Kokeillaan vielä eksperttiversion. Miten se eroaa tuosta tavallisesta? Onks tää pelikenttä isompi vai? En mä tiedä. Laitetaan randomisti, koska ei sillä nyt ole mitään väliä kuitenkaan. Missä asennossa noi on sinänsä? Vai siis tietysti ne kannattaisi asettaa toisistaan mahdollisimman kauas ehkä niin kuin silleen. No joo, tuli nyt asetettua jo. Ai, se löysi heti samanlaisen laivan kuin mitä mä upotin. Tasoissa ollaan vielä. No niin, mutta mä löysin täältä seuraavan veneen jo. Jes, ja se oli toi pieni vene, eli se on erittäin hyvä. Ja mikä sieltä löytyy sitten? Se oli lentotukialus. Carrier sunk.
Jaha. Submarine sank. Mikäs vielä puuttuu? Puuttuu toinen tommonen 3 pisteen alus. Siellähän se on, siellähän se on. Destroyer sunk, you win! Okei, eli ei edes eksperttimoodi pystynyt päihittämään meitä. Eli kyllä me olemme eksperttejä, laivan upottajia, ja kyllähän se tarkoittaa sitä, että pakkohan se on sitten tulevana vuonna tehdä se laivojen upottamiseen keskittyvä ohjelmasarja. If you continue to use this program, please support the others. Juupa juu, juupa juu. 91 Karole and Alan Grider, ja kyllä mulla on ihan hyviä muistoja tuon pelin pelaamisesta myös silloin nuorempana, ei ehkä ihan 5-vuotiaana kuitenkaan, mutta ehkä lähempänä 10-vuotiuutta. Eli testattu ja hyvä peli, kiitos Karolille ja Allenille siitä, vaikka ei mulla nyt ihan $15 kuitenkaan ollut heille lähettää tuolloin aikoinaan. Okei, mitäs sitten?